tonni sata ja risat on Suomen köyhyysraja. Sen alle ja kieppeille jää yli miljoona. Tonni sata ja risat riittävät kehnosti ruokaa, kämppään ja elämiseen. Eurolla saa kovin vähän. Tonni sata ja risat eivät kerry kasaan työmarkkina- ja asumistuesta. Pitäisi saada palkkatyötä. Vammaisena syntynyt saa kastelahjana köyhyyden. Tonni sata ja risat pysyvät haaveena. 40 raskasta vuotta pienellä palkalla uurastanut kuittaa kuolaisena kädenpuristuksena kuppaisen eläkkeen. Kuilu syvenee, ihmisarvoisen elämän edellyttämä turva ei toteudu. Tonni sata ja risat eivät liikuta paskan vertaa urheilullista teräsmiestä. Pääministeri on pääoman mies.